Aamua vielä tästä ja jatketaan tästä nyt tää loppuun tää sitten tää varmaan loppuun tää. Oi, tämä lännen jännitys, puupalttoon puristus, niin lähdetään loppuun tää kolmas luku, eli kolmas luku, Petturin loppu. Taas opas lähti yksityiselle tielleen Ford. Mahon oli pelastettu ja intiaanit nöyrytetty, mutta Ononon tapahtumat oli selvitettävä. Ei ihme, ettei uutisia kuullut siellä, on ollut varmaan kauhea teurastus ja kuriiri on surmattu. Tom Harry jutteli sisarelleen linnakkeen varjossa. En jaksa odottaa kauempaa, Lena, ratsastan sinne nyt heti. Ymmärrän tunteesi, Tom, mutta varo. Jää tänne odottamaan. Ehkä ne pyytää hiljaa, mutta käytän asetta, jos on pakko. Kuulen laukauksen kanjoniin. Harry saattoi hevosen ja ratsasti Clevelin luo. Clipper, mitä kuririlille tapahtui? Hän lepäsi ja lähti saatuaan verkkeseen hevosen. Kai ne lättävät vahvistuksia, kun niitä liikenee. Tom ei paljastanut helpotustaan. Olen levoton, Clipper käy katsomassa, onko Aave-kanjonin asutuksen paikkaa. Oma on päänahkasi, varo intiaaneja. Shapiro on kaksi, eivät tulleet rakentamaan taloa, miksi me muka vaarantaisimme henkemme. Menen hänen perään, mutta varo ettei likka näe, haluamme tietää mitä hän aikoo. Selkis. Tom Harry sydän pomppaili, kun hän ratsasti Aave-kanjonin kivi pilareiden väliin. Onko pelko paikalla? Isä oli rohkea, kun uskalsi tänne kaivamaan yksin. Vähän matkan päässä laaksossa Tom värähti, hän otti merkiksen paikan. Intiaani hautaamaa, en ihme, ettei hän sanomaan Aave-kanjoniksi. Tom kaivoi kartan taskusta. Isän kartan mukaan kaivos on heti hautausmaan jälkeen korkean kivipilarin. Harry ei tajunnut, että hänellä oli seura, hän pakotti ratsun laukkaan. Siinä pilari merkitsee kultasuonta. Samassa hän heilautti innokkaan hakku. Tämä se on. Hittokivi. Tää on peli. Otti käteensä lohkaiden, jossa kimansi keltainen vuova. Jibii, löysin. Se löysin. Sitten. Harry riemu. Kilju kaikui kanjon, hän ei nähnyt takaan hiipivää luopiota. Kultaa suurin suoni, miten olen löytänyt. Hiis, hän löysi kultaa vai sitä he hakevatkin. Shapiron ilme lupasi pahaa, kun hän hiipi
lähemmäksi. Jos tapan hänet, Clipper on muut. Muut eivät saa tietää, palaan kuin tilanne rauhoittuu. On päätettävä lähemmäksi. Sitten poutakivi varoitti Tomia. Kirottua. Kuka? Varoitti. Katsotaan kumman pyssy paukkuu. Shapiro laukaisi hätäisesti. Rotta aiot murhata. Se aikois murhata sen. Se ampuu vinhasti ja pyssyn paukku menee tohon kiville. Mitäs sit tapahtuu? Tom ase haukahti ja Shapiro nyyhkäisi kalliolta. Senkin käärme. Nyt se painattaa ite tuolta. Senkin käärme. Sitten. Osasikin olla epäillä, ettei lähdetkö Clipper sinut. Shapiro ei vastasi, mutta Tom oli nyt varuillaan. Ovat kai luopioita, jos sotamiehiä ollaan ollenkaan. Lena voi olla vaarassa, on palattava heti. Samalla hetkellä Krasnell, joka saapuivat rukoilemaan esi-isään nähtyään kielekkeellä. Kalpea naama häipäisee esi-isämme asuinsia, häntä on rangaistava. Tom kuuli takansa kavioita kopsimaan ja kannusti omaa ratsuaan laukkaan. Hitto! Laukaukset hälyttivät intiaanit, nyt on päästävä pian linnakkeeseen. Vanha päällikkö ratsasti hitaammin, mutta hänkin oli valmis tappamaan jokaisen valkoisen, joka tunkeutuisi Aavekanjonin. What? Kalpea naama, kalpeanämmen tiet ovat outoja. He tappoivat toisensa sodassakin keltaisen metallin takia. Kun Tom ratsasti henkensä kaupalla pakoon, Tyler saapui Orioniin ja jo koki yllätyksen. Hitto, joku elää vielä, tai sitten intiaanit. Hän ratsasti tonne ja tossa toi intiaani kattoo tota, että valkonaamat on ammustellut toisiaan kultaisen kiven takia. Jatketaan sitten. Kat oli uupunut saapuessa Orion. Hän odotti melkein mitä hyvänsä, mutta ei Clipperin miehiä eikä tyttöä. Hei, miten kummassa olette elossa? Olemme partiossa, kun punanahat hyökkäsivät, eikös sinä ole Tyler? Dan Clipper ilme oli pelokas. Päivää, neiti Harry, olette hengissä. Samat sanat, Tyler. Tämä voi pilata kaiken. Hän on terävä kuin paviepuukko. Tyler kuuli jo tutun tarinan tuossa linnakkeessa. Ette edes nähnyt joukkoja.
Emme vain, mitä he tekivät. Meillä oli kova työ sammuttaa tuli ja haudata kuolleet ja arvelimme, että paras jäädä tänne. Opas mietti hetken ja käänsi ratsunsa. Pysykää täällä, kunnes lähetän vahvistuksia, etsin ensin mustan pilven jäljet. Sitten Knight heilautti kättään Lenan ja ratsun pois. Clipper juoksi eteenpäin. Et kai sinä päästä häntä. Hän katseensa että tapoit Kersantin. Lena kuuli sanomiset miehet. Tappoi Kersantin. Clipper, hän on siis luopio. Hän murhaaja. Sitten toi yrittää tossa Tyleria ampua tuolta, kun toi menee niin selkään. Hitto, kun luopio tampuu selkään. Ei selkään, vaan face to face. Ehkä hitossa, mutta hän nopeampi aseensa kanssa. Tämä on turvallisempaa. Sitten toi Lena tulee. Sitten se tulee, että pelkuri apua. Tyler kuuli laukauksen. Tunsi luorin viehättävän ja erotti tytön. Hitto yritti ampua selkään. Ford Orion on luopion käsissä. Clipper viskasi tytön sivuun liian myöhään, sillä Knight lähestyi jo kuin koston julmari. Clipper yritti uudelleen, mutta Tyler oli tarkkana. Tyler oli parempi. Se ampui. Sitten Twins kuoli yrittäessään samaa. Sinusta ei armeija koe tappiota. Harry sai raivokkaan iskun juostessaan kauhuissaan pois. Tossa noin, sai kauhean iskun kuvaksessaan pois. Clipper ryömi samassa parkkuen rikkinäistä käyttäen. Tyler tarttui tytön käsiin. Olemme teille velkaa henkeni, olette kunnossa. Kaikki on hyvin. Sitten kaviot kopsahtivat taas ja joku huusi. Portit kiinni, punanaamat on takana. Knight valmistautui taisteluun, mutta kun hän tunsi intianit, hän jäi seisomaan. He eivät ole vihamiehiä. Seis, hän on punaisen kotkan veriveli. Odottamme me päällikköä. Punainen kotka kuunteli Knightin kertomaa Lunan urhoollisuudesta, Tom isän tekemää löydöstä. Nainen on miehen sisar, hän on pelasti äsken henkeni, pyydän ette rankaise häntä. Clyden kunnoitti häntä, nuori kalpea naama, saa mennä. Etsikää mustapilvi, kun hänet on rangaistu. Kalpeanaama toivat ottaa Laaksosta kultaisen metallin. Meillä se on arvotonta, mutta vain epäsopua. Clipperin rikolliset palasivat pelokas. Harry, murhaaja, joutui nyt Tylerin mukana. Lähdetkö todella etsimään punanahkoja? Meidän tap- me
meidät tapetaan molemmat. Mitä sinä valitat, olet muutenkin ansionsa saa sinulle. Kaksi päivää myöhemmin tietojen mukaan Kernaari Kron joukot kohtasivat mustapilven soturit Dengreenin kannion lähellä Pontonia. Antakaa heidän tulla, ampukaa vasta kun olette varmoja osumasta. Taistelu jatkui mies miestä vastaan. Tyler tapasi vaikeuksen aloittajan mustapilven. He taistelivat, päällikkö joutui alistumaan. Nyt murhasi ovat lopussa, mustapilvi. Crader soturit laantui päällikkö kukistettua. Nyt Tyler palasi Fort Unioniin vahvistamaan kansan. Mene rauhassa, punainen kotka, ystäväni ovat kanssani vieraana. He ovat myös minun ystäviä veljeni, kuten jokainen kalpeanaan. Sinne loppui jännityssarja. Puupalttoon puristus. Sinne loppui se sarja. Sinne loppui tämä sarja. Ja nyt tämä on luettu kokonaan. Ja Lännen korkeajännitys 9. vuosikerta ilmestyy kerran kuukaudessa julkaisia Custom Oy Simex. Aha, Tampere on julkoiset tilaaja, puhelinnumerot ja se ja se ja sinne. Ja vuodelta 1981. Ja jännäripaketti loppuvuodeksi 1981. Älä tuumaa toimi. Oheisessa tilauskupongilla voit varmistaa itsellesi loppuvuodeksi 1980 heinäkuussa, joulukuussa monet vauhdikkaat lukuhetket käy kynä teräväksi ja sitten vain valitsemaan kupongista vinoristilla omat lehtesi Sigma Max vinolehdestä. Tässä lukee, että agentti korkeajännitys, aavikon korkeajännitys, ilmojen korkeajännitys, korkeajännitys, lännen korkeajännitys, merten korkea jännitys, viidakon korkea jännitys ja siivet. Kuusi numeroa 29 markkaa, kuusi numeroa 23 markkaa, kuusi numeroa 23 markkaa, 12 numeroa 42 markkaa, kuusi numeroa 23 markkaa, kuusi numeroa 23 markkaa, kuusi numeroa 23 markkaa, kuusi numeroa 23 markkaa. Näin. Ei mitään euroissa puhuta. Ei näissä puhuta mitään euroissa. Ei puhuta euroja näissä. Kun tämä on vuodelta 81, niin markat piuhuu tässä niin, että lähtee. Niin pitää puhua sen mukaisesti, mitä tässä niinku sanotaankin sitten. Näin se menee. Mutta joo, kiitos lahjoituksesta ja nyt tämä korkeajännityslehti on sitten koko luku luettu. Ja näin päättyy lehti, tämmöinen lehti päättyy nyt Punanaamujen puupalttoon puristus, lännen lehti päättyy mukaviin tunnelmiin ja nyt on luettu tämä lehti ja kiitos lahjoituksesta ja tämmöinen lehti oli tällä kertaa ja katsotaan sitten mikä seuraava lehti luetaan seuraavaksi. Olisiko yhtä paksu vai yhtä lyhyt vai mikä on seuraava näihin kuviin ja tunnelmiin. Kiitos kun kuuntelit ja katselit. Puupalttoon puristus.